Rotator on toiminut Hitachin jälleenmyyjänä nyt 40 vuotta. Meillä on tällä hetkellä kaiken kaikkiaan 9 toimipistettä ympäri Suomea ja noin 170 työntekijää erilaisissa tehtävissä, jotka liittyvät koneiden huoltoon, myyntiin, varausiin, jälkipalveluihin ja konevuokraukseen. Meidän suosituimpia koneita on toki Suomessa, kun ollaan, niin ympäri vuoden yli 20 tonniset. Nehän tekee koko vuoden töitä suosittuja, mutta sitten alkaa, kun kevät tulee, niin telakoneet, pienemmät telakoneet, varsinkin 85, ne on nyt kovassa huudossa, kun maa alkaa sulaan, ja pyöräalustaiset, mutta niillä on lyhyempi se kausi. Että Hitachi tuotteet, mitä ovat muuttuneet 13 vuoden aikana, ovat koko ajan menneet käyttäjäystävällisemmäksi. Ohjaamot ovat tulleet todella äänettömäksi. Niiden käyttö hydrauliikan osalta on todella miellyttävä, pehmeä ja tarkka hydrauliikka siellä. Hitachi on muuttunut 20 vuoden aikana hyvään suuntaan. On tullut paljon mukaan tietotekniikkaa, on etäluettavissa, joka helpottaa paljon vianetsinnässä ja huollossa. Rotator ja Hitachi jakavat samankaltaisia arvoja. Haluamme tarjota asiakkaalle parhaan mahdollisen tuotteen ja palvelun ja edesauttaa asiakkaan liiketoiminnan kehitystä. Asiakkaani pitävät Hitachin koneiden luotettavuudesta, polttoainetaloudesta, käyttövarmuudesta ja hyvästä jälleenmyyntiarvosta. Rotatorin ja Hitachin yhteistyö on kestänyt jo 40 vuotta. Olemme kehittäneet yhteistyötä vuosien mittaan järjestelmällisesti kaikilla mahdollisilla osa-alueilla ja uskomme, että se näkyy myös asiakkaidemme suuntaan. Hitachin kanssa työskentely on ollut mielenkiintoista, välillä haastavaa, mutta kaiken kaikkiaan todella innostavaa ja mielenkiintoista. Lopuksi haluan onnitella Hitachia sekä Rotatoria hyvin pitkästä 40 vuoden yhteistyöstä, jona aikana Hitachi on kasvattanut markkinaosuuttaan Suomessa todella merkittäväksi ja saaneet hyvän aseman meidän konekannassa. Onnea Hitachille ja Rotatorille pitkästä yhteistyöstä. Onneksi olkoon Hitachi ja Rotator viimeisestä 40 vuodesta. Hitachi ja Rotatori 40 vuotta yhdessä, onnittelut meille molemmille. Mun mielestä on ollut loistavaa yhteistyötä ja on ylpeä siitä, että saan työskennellä Hitachin ja Rotatorin kanssa. Ja tää on ollut kyllä hyvä. Toivottavasti tulee vielä lisää tämmöisiä juhlavuosia. Onnea Hitachille ja Rotatorille 40 vuotta kestäneestä yhteistä taipaleesta. Congratulations on 40 years of partnership and looking forward to a fruitful future together.